Lux Musicae-festivaalin tämän vuoden teema on käänne, brytning. Festivaalin viimeisenä päivänä kohokohtanamme kuullaan Markus Leikolan iloinen musiikkisatiiri Suuri ja mahtava. Markus Leikola on luonut fantastisen, ilakoivan, monimuotoisen, hersyvän kertomuksen Neuvostoliiton johtajakaanonista. Siellä seikkailevat niin Lenin, Stalin ja monet muut aina Neuvostoliiton historiallisen loppuun saakka. Ja ehkä saamme jonkinnäköistä tuntumaa myös omalle alueellemme.